Tervepä terve. Tässä on tää meidän tänne majoitus. Tää on Veslefjällbua. Tuossa on toinen mökki. Siellä oli vähemmän majoitustiloja, mutta siellä on koirahuone. Tuosta saa vettä. Kaivo. Tuolla ulkohuussi. Tässä on tää meidän maja. Tuossa on DNT-avaimella. Tämmösen saa lainattua 100 kruunupantti. Niin saa lainattua tuolle Oslosta haettiin ja sitten tuolta saa avaimen ja ovi auki. Susanna menossa pois. No niin, täällä on kamina, ihan kivat oleskelutilat, keittiö. Ylhäällä on lisää patjoja. Täällä on näitä huoneita, mistä voi osan sängyistä varata etukäteen. Valo. Täällä on pesuhuone, kuivaushuone, kamina sielläkin. Lisää huoneita. Ja sitten täällä on safkaa. Me nukuttiin tuolla. Ja sitten tää hoidetaan, tänne pitää laittaa nimet tänne pihkoon. Sitten täällä on, laitetaan, että paljon se majoitus maksoi yhteensä. 315 kruunua on Suomen ladun jäsenelle tai DNT-jäsenelle yöhinta. Sitten täällä on ruokien hinnat. Sitten ne voi maksaa DNT:n Hyttebetalning sovelluksella joko tässä paikan päällä tai sit, jos ei se toimi kunnolla, niin se voi tallentaa sen maksun myöhemmin tehtäväksi. Ai niin, näytetään vielä tuolta. Onhan täällä tietysti semmoinen vaihtoehto, että sä kirjaat tähän ylös, mitä sä oot, kuinka kauan sä oot ollut ja mitä sä oot ostanut. Sitten jätät sen tonne. Tuolla toisessa mökissä on joku kassakaappi. Jätät sen sinne. Ja sitten ne lähettää sulle maksulinkin myöhemmin. Tämmönen. Nyt me lähdetään tonne päin seuraavaan kohteeseen.